Ja se on Teemu Dustmoversilta, morjees. Tällä kertaa lähdetään käymään Wicked Car Showssa Iisalmessa. Ja sitten lupasin teille vähän yllätystä noiden osien kanssa. Eli lähdetään kahtomaan. Oikein niin hyvä päivä. No niin, seuraavana sitten hommana on autonpesuhommat. Siihen käytetään Fureen kaarsampoota ja sitten kokeillaan tuota Fureen rauhanpoistoainetta. Ollaan tosiaan matkalla Wicked Car Showhu Iisalmeen. Tällä kertaa mennä E90 ja E30, niin olisi hyvä saada autot puhtaaksi. Niin ei siinä lähdetään pesseen, niin päästään sitten käymällä näyttelyssä. Sitten rauhanpoistoainetta. Eli no nyt on märät vantteet, mutta nämä palat, melko paljon pölyä, niin eihän siinä otetta ja pistetään pikkusen rauhanpoistoainetta ja katsotaan, että ruppeeko se siitä lähtemään. Ei tarvi näyttelyssä olla sitten likaisin vantteen. Oho! Ehkä ennätysnoppeen mitenkä ruppee vaikuttamaan. Yleensä menee hirmu pitkään ennen kuin se muuttuu punaisessa, mutta tämähän muuttuu ihan heti. What? No nyt on evästä. Se on vaikuttanut nyt jo semmoisen 1,5 minuuttia ja... Jaa. On muuten pikkusen rautta. Eihän tota edes näkynyt. Jonkun verran näkyy semmosia niinku kohtia, missä sitä on reilummin, mutta tällä kun katsoin, niin tätä on joka puolella. Mutta tähän mennessä paras raudanpoistoaine, mitä mulla on ollut. Muuta sontaa jäi tommosia pieniä tiploja, eli pikkejä vai mitään, mutta ai että kyllä lähti hyvin. Sitten vielä muuten pesuja. Seuraavaksi lähdetään ajamaan Iisalmeen. No niin, ollaan pelipaikalla. Tosiaan Wicked Car Show. Ensimmäistä kertoo Iisalmessa tämmönen ja käydään kohta vähän kierrittää aluetta. Vaan nyt viimeistellään sitä autoa, että uskaltaa porukalle esitellä. Autot saatu paikalle ja siinä on tosiaan uudet lokaarit ja hyvin näkyy täällä kaikki alkantarat ja muut tuommoiset. Ja siinä on 30. Tuossa just aku kävi sanomassa, että sullahan ottaa renkkaat kaariin kiinni. Että eipä sillä pysty ajamaan. Tää ei ihan turha auto, kun on noin matala. Että semmosella tie mitään. Kyllä, mä käyn vähän kiertelleen. Sitten on koodarimestari Sonnis Harri auto. Näkyy ihan tuolla asti. Ei se tuunnaus vaan koodaus. Juu. Harri on humorimiehiä. Ja kyllä on. Siisti tämmönen F-korinen avo. On ihan M-sporttirattia ja kaiken näköistä mahdollista. Hillitön spoileri. Nämä kovin mukavan näköiset nuo sisätilat tuolla matka-ajua ja muuta ajatelle. Näköjään Hötsi Ouluhallissa. Mm.
et oo antanut minun! Nyt näyttää siltä, että tullut lommua. Sieltä puuhapete ruppee lyömään. Aika hyvin. Mikä otetaan? Ihan, anna mennä vaan. Onko Eppu vituuttanut viime aikoina? Onko neuvonut liikkoa? Puuttunut asioita? Paljonko kusentti? Joo, se on aika monella. Tuo lähtee. Ei se ole kohta ehjekos tolle. Tämä kylki on aika hyvän näköinen. Niin, mutta kun ei tää toisaalta erota Empun pohjista, että onko se kuinka pottupeito, niin, että oliks näin jo näin vai? Kyllä. Olipa melkoinen näyttelyreissu, mutta ei siinä, oli tosi mahtavaa. Kiitoksia kaikille, jotka kävitte. Ja se ilman teitä olisi ollut läheskään samanlainen näyttely. Ja itse en hirveästi joutanut pyörimään siinä auton luona, mutta teitä oli silti paljon siinä pyörimässä ympärillä ja ottamassa valokuvia. Ja muutaman kanssa kerkesin rupatellakin siinä. Ja kiitos vaan kaikille, jotka kävitte. Ja siinä olisi sitten meille uudet etulokaarit tuohon avoauttoon. Joku saattaa tunnistaa, mutta tosiaan siinä on tällä hetkellä Kerserin korisarja. Ja nämä on Originelli M3 E30 Sport Evo -lokaarit. Ja joku on tehnyt jälkikäteen sitten näihin tämmösen kaaren, mikä on niinku Kerserissä muuten, niin
Niin tuota, nämä käy periaatteessa meille ihan täydellisesti. Ja hinta ei tosiaan ollut ihan semmonen, mitä uudet maksaa. Mutta eihän nämä nyt ihan ilmaisia on nämä originelli M3-osat E30. Mutta ne on oikeastaan virheettömät. Niin sitten tämmöset pistetään siihen ja päästetään karsimaan sitten nuo lasikuituosat pois. Jos ei ole pakko niitä lasikuituisia käyttää, niin ei mihinkään. Mutta joo, siinä on ne. Elikkä tosiaan Orkkis M3-osen lokaarit. Ja sitten tätä tässä pitää nyt vähän leimakuntoon kanssa laittaa tälle päivä. Siinä olisi vielä jollekin pientä puuhastelua, pitää ainakin xenonithan rapsia pois tästä. Ja sitten viime viikonloppuna vaihdettiin tähän Vanooksen öljyputki tuonne koneen uumeniin. Niin tuossa näkyy tietysti toinen pää, mutta se vaihdettiin ja pieni reikä oli tuolla helemassa. Niin nyt vielä paikkasin sen, tuolla on heleman muovi. Mutta tähän niin pitää ruveta vaihtamaan tuossa kummatkin helemat, niin sitten ei tarvikaan hitsäillä pitkään aikaa. Ja onhan tässä tätä tekemistä ja nyt on onneksi saatu vähän osia vähemmälle tallista. Tuossa on mäkeillä akselille lähdössä iso paketti meiltä ja välillä näinkin päin. Ja jospa nämä lokaritkin olisi tähän mennessä jo myyty, kun video tulee. Ja saahan pikkusen tilaa tänne. Tästähän ne hommat eteen. Se oli tuossa semmonen viikonloppu ja ei meillä tylsä ollut tälläkään kertoa. Nyt on 99. video. Minä vielä teen tuohon 100. videoon asti, eli ensi viikonloppuna tulee vielä yksi video. Mutta sen jälkeen en ole vielä ihan 100 varma, mutta joko 4 tai 5 viikkoa on sillä, että ei tule videota. Minä pidän tässä pikku tauon. Se on tällä vuoden välein hyvä pitää muutama viikonloppu, että ei rakenna autoja, ei tee videoita. Niin minä pidän sen kaudenvaihostauon tässä vaiheessa ja sitten aloitetaan käytännössä kausi 3 tuossa. Mutta jos vaan päästään Hötsiin, niin Hötsiin ollaan menossa. Mutta Facebook ja Instagrami minä päivitän kuitenkin näitä hommia, että ei nyt tarvi ihan pimeenossa olla. Eli menkää ottamaan ne haltu, jos haluatte kuulla jotta tuossa sitten sen 4 tai 5 viikon tauon aikaa. Mutta tosiaan, niin semmonen pieni tauko tuossa piettää, että varustautukaa jo henkisesti siihen, että vielä yksi video tulee tuossa ja sitten on hetken hiljasta. Mutta vielä noihin E30 avo-ossiin. Mulla oli aika pienet odotukset sen kanssa, kun mä ostin se, että sitä ei vielä ruveta rakentamaan sen kummemmin, mutta sitten nälkä kasvaa syyessä. Eli tähän mennessä siihen on löytynyt nuo Orkkis M3 etulokaarit. Sitten minä löysin jo siihen Cabrioletin M3 originellit takakaaret. Sitten löysin E30 M3 Evon ratin siihen. Ja muovipuskurit on tiiossa jo kanssa. Ja sitten oli semmonen yllätys, että siinähän onkin paikallaan jo Orkkis M3 Cabrioletin helemat. Elikkä meillä on käytännössä kaikki originelliä M3 siihen ratti, puskurit, helemat, lokaarit, takapullistukset. Eli mitenhän mä sanoisin, että mä taas karkas lapasesta tämä homma. Mutta onpahan teille ainakin seurattavaa, kun puuhastellaan. Ja itsellehän näitä tehdään, niin me ei paljon olla tuolla viikonloppuna juhlimassa, niin voi sitten laittaa auttoon vaikka vähän enemmän tuota rahaa. Ja siinä ne ei ainakaan mä hukkaa. Noista osista saa aina omansa takaisin. Mutta kiitos kun katsoit videon, ja tähän kommenttia, tykkää videosta, jos et vielä tilana kanavaa, niin pistää viimeistään nyt tilluuseen. Myönnähän teidän kanssa taas ensi viikonloppuna. Se on morjes!